Morjesta! Mä oon Teemu Hartman ja mä kävelin viime kesänä 1500 kilometriä koko Suomen läpi Helsingistä Nuorgamiin. Ja nyt kun tässä on saanut hetken palautella, on hyvä hetki käydä läpi vähän tätä viime kesän seikkailua. Eikö niin? On. Hyvä hetki. Suomen läpi kävely oli mulla pitkään sellaisella haavelistalla ja mä ajattelin, että joskus mä tulen toteuttamaan Suomen läpi kävelyn. Nyt sitten 22 kesällä mulla oli mahdollisuus tehdä jotain ja mä ajattelin, että miksei lähteä nyt kokeilemaan kävellä Suomen läpi. Mun tavoitteena oli lähteä sillä tavalla, että mä pääsen Lappiin parhaaseen ruska-aikaan ja silleen, että siellä ei ole myöskään hyttysiä. Ja tässä onnistuin kyllä aika täydellisesti kummassakin rastissa. Mulla ei missään vaiheessa ollut varmuutta siitä, että tuunko mä Nuorgamia näkemään, mutta ei silloin oikeastaan siinä vaiheessa mitään merkitystä. Silloin lähdettiin vaan käppäilemään ja katselemaan maisemia, nautiskelemaan ja elämään aina perillä asenteella. Siinä mä onnistuin erinomaisen hyvin. 69 päivää myöhemmin mä ihan oikeasti pääsin sinne Nuorgaminkin vielä, mikä oli hyvä kirsikka kakun päälle, mutta ei ollenkaan se suurin hetki tällä reissulla. Mä en oikeastaan tykkää yhtään kävelemisestä, mikä on koomista sinänsä. Mutta tälläkin reissulla se käveleminen ei ollut itsessään se pointti, vaan se, että mä saan olla vapaana tien päällä. Se, että mä sain mennä ihan miten lystää, kysymättä keneltäkään yhtään mitään. Söin silloin, kun on nälkä, nukuin silloin, kun väsyttää ja kävelin sitten aina silloin tällöin eteenpäin. Toinen paras puoli oli ehdottomasti uudet ihmiset ja kaikki ne ihmiskohtaamiset, mitä oli satoja tällä reissulla. Se oli mahtavaa, kun jengi tuli juttelemaan tien päällä, tsemppaamaan ja sanomaan, että on seurannut matkaa. Kiitos kaikille, jotka tulitte morottamaan ja tsemppaamaan matkan varrella. Tyhmintä tällä reissulla oli todennäköisesti se jatkuva pakkaaminen ja kamojen kanssa sählääminen. Joka aamu mun piti leiri kasata ja saada ne mahtumaan rinkkaan, mikä oli aina pienen työn takana. Siihenkin toki keksi kyllä loistavat systeemit ja se rupesi käymään silleen aika automaationa, mutta sitä mulla ei ole ihan hirveästi kyllä ikävä, sitä jatkuvaa pakkaamista. Mä majoituin pääasiassa teltassa, mulla oli noin 60 telttayötä ja siihen päälle sitten pikkusen vajaa 10 majapaikkaa. Majapaikat tuli aika hyvillä väliajoilla usein, noin viikon viiva kahden telttailujen jälkeen, jolloin se rupesi tuntumaan aika hyvältä. Ja muutamassa paikassa, kun pääsi saunomaan esimerkiksi ja suihkuun, niin se tuntui ihan uskomattoman hyvältä. Mä laskin budjetiksi mulle matkaan noin 3200 euroa, mutta mä sain pidettyä sen pikkusen alempana ja mä laskeskelin loppujen lopuksi kaikiksi kuluiksi noin 2500 euroa, mihin kuuluu varusteet ja sitten ruoka reissun päällä plus sitten kaikki vakuutus hömppähömpät siihen päälle. Ja majoitusbudjetti 0 euroa. Yllätyksellisintä tällä reissulla oli ehkä se, kuinka helppoa tää kaikki loppujen lopuksi olikaan. Mä jotenkin ennen reissua ajattelin, että tää tulee olemaan kauheata kärsimystä 2-3 kuukautta. Mutta loppujen lopuksi kaikki meni todella helposti ja mä pystyin oikeasti nauttimaan koko reissusta ilman mitään suurempia kipuja, ilman mitään suurempia vastoinkäymisiä ja ihan semmoisella aina perillä meiningillä koko matka. Kaikista suurimmat haasteet oli varmaan kuitenkin jalkojen kanssa ja jalkapohjat tuli kipeäksi, niin kuin olin odottanutkin. Ja kantapäät tuli kipeäksi, mikä oli täysin odotettavaa, koska ne oli kipeät jo ennen reissuun lähtöä. Mutta nekin pysyi kohtuullisen hyvin kuitenkin loppujen lopuksi kurissa, ja yhden välipäivän jouduin ainoastaan pitämään koko 69 päivän seikkailun aikana, mikä kuulostaa tälle jälkeenpäin aika kummalliselta. Mun mottoni on aina perillä ja tällä reissulla sen toteuttaminen oli kyllä äärimmäisen helppoa ja mulla oli kyllä käytännössä koko ajan kivaa, mikä on aika paljon sanottu, mutta melkein valehtelematta mä pystyin sen sanomaan.
nuorkam ja se päämäärä ei oikeastaan pyörinyt missään vaiheessa millään tavalla mielessä, vaan mä pystyin nautiskelemaan hetkestä ja menemään eteenpäin. Ja tiesin, että jokaisella askeleella nuorkam myös tulee lähemmäksi, miettii sitä tai ei. Mä leikkasin mun parran ennen reissun lähtöä ja siitä pystyin hyvin seuraamaan, kuinka pitkällä reissussa ollaan. Nyt tällä hetkellä on noin 3 kuukauden parta, reissu plus noin 2 viikkoa, mitä tässä on ottanut lepiä. Ja voisi ehkä olla nytten aika päästää hänet menemään. Noin. Nyt on aika laittaa seikkailuhattu hetkeksi naulaan, mutta onneksi vain pieneksi hetkeksi, koska marraskuun ensimmäinen päivä on jo aika lähteä seuraavaan seikkailuun.